Moi vaan kaikille katsojille. Tässä on Rocket Bicycle 52 ja nyt me aloitetaan semmonen Minecraft Let's Play, semmonen, jossa yritetään mennä Minecraft läpi ja sitten me niinku rakennetaan jo tämmöstä ja niin. Mä nyt voisin laittaa maailman nimen ja se voisi olla vaikka joku hyvä maailma. Joo. Ja sitten survival ja create new world. Okei, me spawnattiin tämmöseen Darkwalk-metsään. Nyt seuraavaksi sitä voitaisiin tehdä niin hakkaa puuta ja tehdä tämmöiset perusasiat, eli puuhakku ja sitten mennään mainaamaan vähän cobblestone ja hakataan tästä niin tuossa näin 5 logia, se varmaan riittää silleen tarpeeksi. Noin. Ja sitten tehdään crafting table. Sitten 4 tikkua ja sitten tehdään pikakse, eli hakku. Ja sitten me kaivataan tästä näin silleen alaspäin. Noin. Ja sitten hakataan kiveä. Okei, koalia tuli heti vastaan. Otetaan tästä näin 3 tämmöstä cobblestonea ja sitten crafting table tästä näin ja sitten cobblestone stone pikaksi tehdään ja sitten hakataan koalia pikkusen tästä näin. Sitten voi sinne vähän lisää. Hakkasin tästä näin 20 cobblestonea, oli tästä 15 koalia, niin se pitäisi ainakin riittää. Nyt me voitaisiin tehdä tästä tikkuja taas. Tehdään tästä kirves ja sitten me tehdään miekka tästä näin. Ja sitten voisi tehdä vaikka vielä uunin tosta näin. Sitten hakataan crafting table tosta noin ja sitten me mennään etsimään base-paikkaa. Ja hyvä base-paikka mun mielestä on tommonen niinku semmonen perusmetsä. Mä en oikein silleen tykkää tämmöstä Darkwalk-metsästä, kun siellä ei oikein oo tilaa silleen. Tää Darkwalk niinku puu on tosi hieno materiaali. Mut sitten täällä biomessa ei oo niin paljon tilaa, niin ihan kiva niinku asua tässä lähellä jossain. Vois ottaa messiä tätä puuta ja sitten vähän tosta noin veneet voisi tehdä tosta näin. Sitten otetaan pari lehmää tästä näin. Nyt mä yritän etsiä uutta semmoista niinku base-aluetta. Me pelataan varmaan sekunnin päästä takas. Okei, mä löysin ihan kivan base-paikan. Tässä tohon stonen niinku tohon päällä voisi tehdä joku base, joku hieno base. Tossa joku viitakko tossa myös lähellä, ihan kiva. Darkwalk-metsää. Ja siis tähän voisi tehdä jonkun tämmösen niinku laituri ja sitten joku hetkinen, mä voisin tehdä se tonne. Tuo on parempaa vasta. Mennään tonne tekemään basea. Okei, tossa on pikkusen kuolia, mutta nyt ei kiinnosta ottaa sitä, niin mä menen nyt tonne. Palataan pian. No niin, mä löysin ihan kivan base-paikan. Tähän vois, jos niinku tasottais hyvin ja sitten tekis hyvän base, voisi tehdä sen rakennus videon, että jos sitten vaikka jossain kohtaa, että milloin me tehdään base, mutta voisi nyt tehdä niinku tähän pikku base semmoisen, missä on semmoinen chesti ja sitten tämmöiset niinku tärkeät asiat. Tehdään tässä chest, 2 chestiä noin. Sitten otetaan vaikka tuosta ruokaa tuonne uuniin ja sitten pikkusen odotellaan, tehdään vaikka siinä aikana sänky tosta noin. Checkpointi tohon noin. Tosta 1 pihvi tosta noin. Mä voisin odotella tässä pikkuhetki mä sain sulateltua nää pihvit tästä näin. Ja mä voisin nyt mennä mainaamaan tästä näin, mut hei, mä voisin ottaa noin melonit tosta noin. Mennään sit joku muu kertaa tutkimaan ihme viitakkoa tosta näin, koska nyt ei jaksa. Mennään
Tosta tehdään tolleen. Tehdään lapio tästä näin. Ja sit mennään vähän mainaamaan tästä näin. Tai vois mennä etsimään joku luolan tästä läheltä, koska en mä jaksa nyt mennä mainaamaan. Niinku tolleen niinku step mainaa. Ei tässä oikein mitään luolia on lähellä, ei voi mitään sitten. Mennään sitten tosta vaan kaivaamaan silleen alaspäin. Hei, mä löysin vesiluola, tai tämmösen, mä en tiedä onko sitä vesiluola, voisi mennä katsomaan, onko sitä joku sellainen luola, mikä voisi jatkua. Okei, kyllä tää voisi jatkua. Mennään tänne, ollaan varovaisia, ettei me kuolla. Niinku ettei me hukuta, oh no. Katsotaan sitä kiveä ja sitten mennään tosta näin. Katsotaan sitä ironia tästä näin. Okei, ensimmäiset ironit, hyvä. Hyvä. Noin, mä sain pari ironia tosta, mä katsoin jatkuuks tää. Okei, kyllä tuolla on lisää ironia. Mä voisin tehdä näin tästä nopeasti ovet, koska mä pystyn niissä hengittämään. Tehdään tosi nopeasti tästä nää ovet. Noniin, tää ovi. Mennään ottamaan tosta noin. Ironi tästä näin. Yksi pelkkä ironi. No ei se mitään. Onkohan tällissä? Ei oo mitään puhuta ihmetteltävää. Sitten mennään takas tonne kotiin. Kotiin päin. Me saatiin 3 euroa, niin tästä voisi tehdä kilven ja sitten mä voisin tehdä tommosen iron miekan tosta noin. 52 koplasta on ihan kiva. Otetaan tonne chestiin nää kaikki tämmöset kroskat. Noin. Tästä ironit. Otetaan tuolta puuta. Sitten tehdään kilpi. Noin, mä luulen, että tänne video vois Mä luulen, että tää video voisi lopettaa tähän näin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja tähän asti ja tykkää videosta ja tilaa kanava. Ja me nähdään sitten ensi kerralla, niin moi moi!